Mennään soutamaan. Ei joo. Dyndydy. Sä arvostit päällä, ei sovisi iikuskella. On niin rumat. Mitä sä nyt siihen jumituit? Ai ihan krouppina kohta. Missä se vene on? Tuolla kivien takan piilossa. Yes. Swimming. Meni tänne. Ateristuu Dave. Apua! Moi! Tulin vähän yli tästä. En mä osaa käyttää näppäimistä enää. Souda sääni keulakoriste. Miksi sä menit sinne? Mä näen sut. Mä en näe mitään muuta kuin tommosen läskit. Kato sit näetkö sä mua? Näetkö sä mua? Joo, sä pyörit tyhjässä tilassa sinne ja venettäviin mua vieläkään. Mä menen vastarannalle. Ai ja nyt sekin tuli. Mugv. Näetkö mitään? Ai moi! Tää on taas niin järkevää tekemistä. Okei, on tää nyt järkevämpää tekemistä kuin mikään muu. Voi kakka, mä oon koko ajan jäljessä hiukan. Ajatteliko sä nyt sinne mennä? Ehkä. Ehkä, et okei, mennään vaan. Jäin vastaranna. Mä en painanut mitään. Tää tulee sinne. Siellä lautalla on kiva sekoilla. Moikka. Onks sä nyt siellä? Olet siellä vastarannaa. Moikka. Goodbye. Mä haluan mennä kattoo sitä koloa. Siellä ei mitään. Siinä missä sä teit Siinä niitä jää- kauniita lentokuvia. Siellä jää jumii sit siellä kolossa. Mä oon jäänyt siellä 6 kertaa jumiin. No sä jäät kaikkialla jumiin. Sun hevosilla on niin iso perä. Ei sit sun possulla oo isompi Possulla. perä. No mikä se sit on? Jättipossu. Possu. Mikä se sit on? Aa. Jättipossu. No ehkä silloin hiukan ylikasvanut ja turvonnut ampiaispesäpossu. Perä. Apua. Mä menen Mä tänne meinasin enää. ensin sanoa ampiaisen syömä. Serious? Ampiaisen syömä Mä peräpää. menin tän GD-lautalle. Okei. Mut eihän täällä oo ketään. Eiks ne sanonut, että ne muuttaa tänne? Ei. No miksi ne sit tuli tänne silloin? I don't know. Älä muuta nyt vaan kysy. Eiks Hei, nyt täytynyt agenttipuku. Agenttipuku. No, mulla ei oo agenttipuku mukana. agenttipuku? Mun hieno asu. Sinne. Eri kökkövideossa. Agenttipuku. Tuut säkin tän lautalle. Ui. Joo, odota hetki. Voiko sä ottaa mua siinä? En voi, mä juoksen aina tonne. Mä odotan sua siellä, missä säkin aina mennä. Mua. Hide. Mä rämpytän tätä hideä tässä. Mitä hittoa? Juokse. Run! Run! Se tyyppi tuli mun takaisin ja vun! Minä tulen! En ole mikään kamala. Mut tuu meille sit huomenna yöksi. Jos mä pääsen, musta tuntuu, että kyllä mä pääsen. Joo, me voidaan vaikka sit hakea. Koska mulla ei ollut hetkeen ketään kaveria, kun mä oon aina vaan koneella, niin sit äiti kyllä suostuu. Jos ne ei vaan oo töissä. Venä, mä käyn kysyä. En mä nyt voi en mä tiedä, kun sulla pitää olla sitten kyyti. No, sulla pitää olla sitten varma pappakyyti. Pappakyyti. Kiinnostaa. Missä oot? Menossa näiden tyyppien ohi täällä. Missä? No, jos mä sanon, että 2 laatikon vieressä, niin ymmärrätkö sinä sitten paremmin? Apua, mun hiiri jäi jumiin. Mun pitäisi mennä nyt. Lopetat se. Apua, Missä kohtaa mulla sä siis hiirestä oot edes? patterit.
Ei nää voi loppua, koska... Mun hiiri lakkas toimimasta. Hei, piiroulu. Mutta ei tässä oo pattereita. Tää toimii... Ja näin. Vai onks tässä patteri? Miten se sit ladattais? Kyllä tässä varmaan on patteri. You need never. Odota hetki, mä käyn alhaalla.